meillä toisen päivän eka reeni tehty ja tehtiin vähän kaikkea, juostiin ja sitten pelattiin tosi pitkä jalkapallo ja mie, Heidi ja Atsa voitettiin ihan ylivoimaisesti ja tein ratkaisumaalin. Ja kaikilla on vähän sitä pieniä jumeja, mutta ihan hyvä fiilis täällä, että illalla sitten kun on tekniikkareeni, että hyvä ja reenejä nyt tulee.